Okei, meikäläinen Ahtia ja tänään me pelataan... Ei Ahtia, älä aloita alusta. Asema, mutta kun se piti aloittaa, kun mä pelataan nappeja. Hyvä! Eli siis... Eli siis me pelataan Doublea Minecraftissa tietenkin. Missä mulla on? Oi vittu! Ois se vieläkin täällä ekasta kerrasta? On. Voidaan tää partikkeli ei. Ainakin ei yhtään mikä se on. No mä Eikö et oo koulussa käynyt? Pallo. Hei! Hei Power Ranger. Mä oon yksin täällä ylhäällä. Ei en oo! Mä oon täällä joku. Mä oon täällä jonkun... On Mä oon täällä. täällä ylhäällä jonkun tämmösen. Oon mä heitän sitä. En, mä saan tiputettua. Ei, mä tiputettu. Jes, mä sain tiputettua. Nyt se on mun Mä oon kata. täällä yhdessä. Ei oota mä. Mä eritän. Mä näen sut. Oota. Se tippu. Ei no. Minä Mä voin alas. tulittaa tonne alas. Tulittaa tonne alas. Ei no me kaksi tän. Mennään tän vikan kerroksen tappelemaan. Ei no. Onko? Me kaksi vaan. Luultisko mä olin kykkäämässä? Nähdään seuraavassa matsissa. Noin, ja nyt Pokemon tulee mobiksi. Ja nyt täällä on vähän enemmän porukkaa. Täällä on 1, 2, 7. No niin. No niin, tiimi. Joo. Mä sain ihan huonoa. Jes, mä sain Onhan se jotain. jotain. Tuut näitä portaita. Mä menen alas. Näitä portaita. Mä en tunne, kun mä menen alas. Kukaan ei tuu näitä vihreitä. Kukaan ei tule alas. Kaikki juoksee aina sinne ihme. Niin se on luovaksesti. Niin. Ja normaalisti, oikeastaan se on aika hyvää normaalisti. Sinne kannattaakin just, mutta mä en ehkä ite näistä. Mä vähän sniikkailen täällä. Mä oon lähtenyt Ihan varmuuden vuoksi. Oi, tänne tuli voittamat. Ui, ei no. Mitä? Miten sä sait tulla heti alussa? Mitä ihmettä? Ahti on häkkeri. Vähän häkkäyttiin. Kuitenkin joku nyt kovaa, mutta tällä on. Nää on paremmat, mutta nää on hienemmät. Et sä nää alas vielä? Tuleeko joku tappelee? Ei kukaan mua vastaan uskalla tapella. Mä vähän sniikkailen täällä. Hei en, päässä tänne. Ui vitsi sammut, ei kukaan. Pari tyyppiä nykyään. Ai Pertti! Se löysi mut! Mä tuun sinne. Sillä on lapio! Kuolit. No niin. Miten mä löydän lisää chestejä tuossa. Armoria. Ei tullut. Ei ole mitään. Ei kerta kaikkiaan mitään. Mä en muuten huomaa näitä. Hei. Pojat Muuten tekee rivi. mä haken chestia. Ammu sillä, Ahti, ammu sillä. Ahti, ammu tuolla. Tikillä. Tuolla tikillä. Ammu tuolla tikillä, joka on sun takana. Tuolla niin sillä voi ampua. Ei voi. Hei, tuonne tuli uut kaput, mä haken ne. Mitä? Mikä? Missä? Mihin tuli? Tää. Let's go. Mulla ei kunnon armoreita. Chestit on viisi. Se on sama. Se tuli takaisin. Niinkö? Tää. No niin. Kato, se sai takaisin. En osaa.
Tää on 5 minuuttia. No, onko se parempi? Tuolla on äijä, mä käyn Saisi siellä teurastamossa. Typerä. No niin, nyt jatkuu. No niin. No niin. Nyt jatkuu. Go! Mennään! Ui! Yes. Mä saan poikki. Yes. 2 chestia ruudattua aina. Nice. Se ottaa. Mä tiedän missä sä oot. On seuraava. Otta seuraava. Niin sua seurataan. Se zombi seuraa sua. Ei no seuraa, sulla on Timun miekka. Lyö sitä zombia. Ei kun ei sillä zombilla ole mitään asetta. Täällä on tiimi. Hei! Otetaanko se meidän tiimi? Hei, mä en halua kuluttaa tätä. Otetaan. Koittaisi juosta. Juokse vaan! No, mennäänkö... Onko keskellä? Keskelle ketä mennään? Ei, joku menee sinne. Eikä me. Mä lähden täältä. Mulla on 2 povia. Aina povi! Varo, se on se snaippaa. Pelataan nopeasti. Droppaa mulle povi. Okei. Mä töppään sulle 6-0 povi. Hei. Oho, mä droppaan. Niin povana. Ai. Toista... Toi oikeesti on ihan pikaisesti. Ei. Mutta täältä on tänne luolle. Mä varustan mitä pahoin. Ai. Povai taas. Missä? Se povaa koko ajan. Aivan teet. Vittu mä oon ihan osuun. Ee, Tarvittais ase. mulla on ase. Ota, että tänne tulee jotakin. Miksi ei nyt tullut? Sulla on muuten melkein takapuolessa. Varastoa vaan niin, että mä lähtee. Hei. Aseita tulee. Ei mitään. No aseita nyt ja tänne aseeltaan hävitään tää matsi. Mulla on vaan tää timanttimiekka, josta kuluu, jos mä hakkaan siellä paikkaa. Niin. Muuten mulla on jo Joku ase. Me torjutaan joku ase. Tarvitaan ase. Tarvitaankin. Vielä 5. Hei, sä- Hei. Ei! No come on! Hei, mä haluan nyt. Hei, ota näistä 5. Mä vaikka tulla. 1, 2, 3. Hetikö niitä jää? Noin. Lähetään. Jahtaa sitä. Tuu tänne. Mennään. Mä... Vitut liuet kamat, mä käyn hakemaan. Ei jää siihen keskelle vartijamaan sinne uusia kamat. Yes! Ei no! Tuo mulle puumiakka. Joo, mä tulin sinne. Sieltähän tuli kamaa. Ei kukaan käynyt hakee tota. Nyt mä ollaan aina niin ketterä. Sitten tuli uusi kama. Jaa, tuliko? En mä halua sitä. Oh, shit. Hei, annatko vähän ruokaa? Joo, mulla on vaikka... Lähdetään ylös metsästä mä äidin. Joo, mä lähden tällä. Timanttipuumiakka. Ai niin, tästä ei pääse ylös. Timanttipuumiakka on meidän dekki. Missä se on? Täällä on Mä näenkin semmosen paikan ihan... Lähdetään etsiä tän. Onko? Lähdetään etsiä eri suunnista. Onko? Hei, mä kuulin kun joku yritti mulaa. Niin mä ei nyt juoksu. Se joku yrittää mulaa näitä. Joku suojaa. Hei, se on tuolla! Ei! Ei no! Lähdetään se kimppuun, tuu. Joo, moro! Joo, mä Tuu myös tää ase! Oi! Takapäin. Mitä? Mitä? Ei nyt tehdään tästä tasaisemmat. Onko missä se miakka?
Mä otan täältä vähän armoria. Missä se miekka? Missä se on se? Jaa, tuolla. Ois sen miekka. Otetaan tappelu vedessä, niin näin niin. Hei, sulla on vähän paremmat armorit. Otetaan ilman armoreita. Ilman armoreita. Ei vehitä. Okei, taistellaan. Ei! Mä en löydä sitä miekkaa. Aina summa taistellaan. Ei, kun mä häviän. Mä otan tän. Mä häviän silti. Okay. Eiköhän tää video ollut tässä. Joo. Käy kattoo Eika Gamerin kanavan myös. Se löytyy ehkä